10. tammikuuta ja kello oli noin 6 tai vähän vailla. Tulin saunasta toisesta rakennuksesta ulkoa ja minulla oli 2 reittiä valittavana, kumpaan reittiä tuun tänne kotiin ja selvästi tajuntaani sanottiin, että älä mene sitä reittiä, mitä mun piti mennä, ja mä ajattelin, että miksi mä voin mennä sitä reittiä, että eihän tuossa mitään vaaraa ole. Ja menin sitä reittiä ja sitten havaitsin, oli muutamia asteita pakkasiakin silloin, sitten havaitsin, että siinä katolla, että siinä on niin kuin avaruusalus sillä toisessa tasossa, että siinä näkyy vain sellaiset ääriviivat ja sitten tuntui niin kuin valtavaa lämpöä niin kuin kasvoihin ja mä ajattelin, että onpas niin kuin kuuma, että vaikka tosiaan pakkasi taisi olla 7-8 astetta silloin. Enkä pysähtynyt siihen oikeastaan hetkeksikään, tajusin tai ajattelin, että täytyy lähteä eteenpäin ja kävelin pois ja sitten se palo aika pahasti, koska nyt on 28. päivä, eli siitä on nyt sitten 18 päivää aikaa ja se on vielä tämän näköinen ja 3 tunnin välein täytyy suurin piirtein pistää vehnänaukioon ja siksi, että se saa siitä niinku ravintoa ja sitten jonkin verran sitä Mariatrikin auringonoton jälkeen. Ja kovin paljon parane hangata eikä rasvata, koska se iho on arkaa tuolla alla.